Moikka moi, Pevoi tässä. Hieman synkemmillä asioilla liikkeessä tänään, nimittäin tiedätkö mitä Google-tilillesi tapahtuu, mikäli kuolet tai muuten et enää pysty sitä käyttämään? Voit itse asiassa määrittää tämän ja tällä tavalla säästää paljon päävaivaa esimerkiksi perillisiltäsi. Katsotaanpa. Voit määrittää mitä Google-tilillesi tapahtuu menemällä osoitteeseen myaccount.google.com/inactive. Täältä pystyt määrittämään Google-tilisi käytön. Kun valitset täältä aloita, voit sen jälkeen määrittää, milloin tilisi todetaan käyttämättömäksi. Esimerkiksi montako kuukautta tilin pitää olla käyttämätön ennen kuin Google katsoo, että hei, pitäisikö nyt tarkistaa, onko se käyttämätön. Voit myös määrittää, mihin sähköpostiosoitteisiin saat huomautuksen, että hei, tili ei ole nyt käytetty vähän aikaa, pitäisikö sille alkaa tehdä jotain. Sen jälkeen voit valita, kenelle ilmoitetaan ja mitä hänelle jaetaan tietoja tilistäsi. Ja lopuksi, poistetaanko käyttämätön Google-tilisi itsestään vai jääkö se sitten noiden perillisten hallintaan. Omaa kuolevaisuutta ei välttämättä ole mukavaa ajatella, mutta tällaiset asiat on parempi säätää etukäteen. Perillisille on nimittäin huomattavasti hankalampaa saada näitä tilejä hallintaan tai poistettua, mikäli et ole itse tehnyt jonkinnäköistä suunnitelmaa, mitä tehdä niille sen jälkeen, kun on itse onnistunut potkaisemaan tyhjää. Olisi totta kai mukava elää ikuisesti, mutta kannattaa sitä varautua myös siihen vaihtoehtoon. Ja voi kiittää ja kuittaa.